tänne Lemmanganille ja täällä on niin ihanaa, ihan sika vähän porukkaa, voi vaan ajella skoottereilla ihan vapaasti minne sattuu. Nyt me tultiin tänne Yellow Bridgeille skoottereilla ja ajateltiin tästä ottaa tommonen, varmaan ne on tommosia, ne menet käydä tuolla Nusa Penidassa, Penidalla. Tiedätkö, mä menen tätä reittiä. Siis täällä on ihan sairaat nämä maisemat. Niin korkeat, ettei saa henkeä. Henrik oli ihan paniikissa. Se jalat oli spaguu. No, hyvät kuvat saatiin. Jep. Niin kuin Jesse sanoi, anything for the picture. Varmaan kuinka monta kilometriä? Siis kyllä tästä tuli aika paljon. Siis parikymmentä kilometriä, mutta kilometri kestää varmaan 10 minuuttia ajaa. Siis se oli tällaisia ylämäkiä, pelkkää hiekkaa, että mun piti aina kävellä. Jesselle toimi jarru, takajarru, niin sitten ne sit kun oli tällaisia alamäkiä, niin ne oli vähän vaikeita. Ja viidakossa vaan mentiin, missä tuli joku 5 ihmistä ehkä vastaan ja viidakkoveitset. Niin niillä oli viidakkoveitset tossa noin. Lehmiä oli. Mä jo mietin, että toivottavasti me selvitään täältä hengissä. Onneksi me vaan nyt. Mut niin käymisen arvoinen paikka. Oli kyllä siisti. Nusa Penida. Nusa Penida. Käykää kaikki, se on tää paikka tässä. Ja tää. Ja tää. Päivä eka kalja. Mut ei viimeinen. Ei, mutta pieni palkinto tosta suorituksesta. Joo, tosi joutui vähän tehdä töitä kyllä sen eteen. Sä näit niinku jotain siistiä. Autolla ei päässy moneen paikkaan, jos päässyt. Skootteri ei joutui pöytti. Me käytiin siis Kelinkongin lisäksi. Panta Pointilla. Mä en tiedä, missä näistä olet ollut. Panta Pointilla. Ja sinne ei tosiaan päässyt muuta kuin skootterilla semmosia metsäreittejä. Miten sulla on varpaassa? Se on muta. Mäkin sain. Tässä on meidän taistelujäljet. Taisteluharjoitus. Näytäis vähän noita äijän olkapäät.
Ehkä vähän ottanut sitten. Mut onneksi mun iho kestää. Se on valmiiksi niin ruskea, ettei tässä ole mitään. Huhhuh. Meidän vedet tulee. Noni. Päästään takas siis Lemmonganille. Sitten me mennään syömään, koska kello on 3 ja me syötiin joskus ennen 9 aamupalaa. Niin minulla on nälkä. Paitsi mä kyllä sen banaan. Nähdään Lemmonganille. Hyi helvet.